No, mikä meininki? En mä tiedä. Mä kuulin just huhu, että metrot ei kullia. Ai jaa. Häh? Oikeesti vai? Miksei? Hän niissä tunneleissa sanoo. Jaa. No. Ihan älytön penoa. Me ollaan Hyvinkään, kun tänään ei kuljettu mikään. Niin. Auto ei pysy päällä. Tuulilasin pyyhkimät ei toimi. Bensa on loppu. Kukana on kylmä. Sato ihan hirveet määrät lunta. Oli. Kertokaa nyt mitä meillä on täällä. Yhden jäätävän määrä leipiä plus kiitos kuuleman väpeen. Kolme essaa. Kato ne. Tai ehkä enemmänkin, tai vähemmän. Se voi olla totta. Ei saa ottaa nyt Arturille kyllä. Sairaan hyvä. Kattokaa nyt mitä meillä on. Mikä fiilis olla Hyvinkäällä kakkarikeikalla? Aika täys. En odottanut näin hyviä tarjoajia. Tuli raukea olla näin. Niin, ei huvita enää mennä soittaa, kun oli hyvä fiilis. Tuntuu siltä, että tuli tätä varten tänne. Mitä sanoisit suhteessa muihin keikkapaikkoihin? Niin hyvä vai huono tarjoaja? Tämä tarjoilu on aika hyvä. Niin, mä olen samaa mieltä. Todella hyvä kyllä. Kunnioitetaan kerrankin taiteilijoita. Tää on niinku, taiteilija näkee tästä, että se näyttää tältä. Tämä on taiteilija. Ja minun retee taiteilija täällä. Julkisuuden henkilö. Julkisuuden henkilö istuu. Julkisuuden henkilö istuu siellä. Kerrankin kunnioitetaan julkisuuden henkilöitä. Kerrankin sanot itestäsi. Julkisuuden. Niin, oha sillä lailla. Sokata näin. Terve. Tämä on mun nuori vaara. Julkisuuden henkilö. Tämä on niin tavoinen turha poroja. Mitäs te olette? Mitäs te teette? Minä olen julkisuuden henkilö. Juha Rinne. Julkisuuden henkilö. Juuri vaan loputtomasti. Jee, mutta hyvä meininki. Hyvä.